Fox Cartoons. Ei Sonic! Napasin kaikki Emeraldin! Nyt tiedät sen on Kaus-Emerald. Kaus, ota pois! Hei David, kattokaa mun hammeri! Ei kiinnosta! Tässä on Daisyn Bronx. Anna ne Kaus-Emeraldin minulle, ja muuten saat Eggmanin antaa. Okei. Wow, Supersonic! Saataanko Ville Sonic? Mutta mitä Eggmanille tapahtui? Mulla kaikki ringit, mulla kaikki ringit, asulla kaikki ringit, asulla kaikki ringit. Hei kaverit, mitä te teette? Sulla kaikki ringit. Mennään ylös! Deft Egg. Tässä muussa lammus. Mä oon metallisiili. Sonic! En kestä enää. Tapoin mun lemmikkini. Tässä on kuoleman robotti. Pum. Mulla onkin rapu.